Ottaisimmeko alkudrinkin? Kyllä se maistuisi. Olkaa hyvä herra. On tapahtunut erehdys. Listan mukaan paikkanne on tässä. Mutta minä en kuulua tässä tämä ympäröitäni. Meillä ei erehdytä. Takas, minä en voisi istua näiden mustien akkujen vieressä. Harry! Mitä? Pyydän heti anteeksi ystäviltäni. Miksi ihmeessä? Etkö sinä ymmärrä, että sinä loukkasit heitä? Sinä loukkasit heitä. Minäkin vai? Sinä senkin, sinä saat maksaa. Alfred, lopeta. Tämä ei auta yhtään mitään. Tämä loisto on huijari. Mitään. Meidän täytyy lopettaa tämä tappelu ja mennä takaisin pöytään. Mitä sinä sanoit? Tule Alfred, mennään takaisin pöytään. Hei, lopeta sinä senkin. Mitäs, rauhoittukaa nyt, hyvät herrat. Mitä tää tapahtuu? Lopettakaa tappelu heti. Miksi ette voisi täytän asialle, herra? Oitis. Sopisiko tämä pöytä, herra? Ei. Se on liian nuhjuinen meidän pikku vieraallemme. Etsikää joku muu. Mitä? Niin. Entä sitten tuo pöytä tuolla lähempänä No ei, se on varattu minulle. Etsikää joku muu. Ai. Ja sen sijaan tuo. Joo, tuo on hyvä. Tuo vessan vieressä.